kaikki. Mä oon Katja, eli Kake, ja tää on mun neuleaiheinen videopodcast-kanava. Tää on jakso numero 4. Tänään on lauantai 5. päivä, jos on oikein laskenut. Ja taas on tuolla toi kuopuspäiväunilla. Koitan puhua niin kovaa kuin pystyn tai uskallan, ettei ehkä herää. Mä aion tässä jaksossa nyt kertoa mun tulevan vuoden suunnitelmista. Vähän käydä läpi viime vuotta ja esitellä pari valmistunutta työtä. Mä aloitan nyt siitä viime vuodesta. Saadaan se kokonaan pois jaloista tästä. Viime vuosi oli ehdottomasti mun ykkösneulevuosi. Silloin tein kaikista eniten, mitä olen ikinä tähän ikääni mennessä ehtinyt tekemään. Opettelin paljon kaikkea uutta. Ja olin kaikin puolin hyvin ylpeä itsestäni. Mä viime vuonna aloitin jo heti tammikuussa pitämään kirjaa mun langan kulutuksesta ja valmiista töistä. Mä oon saanut tämän kirjan mun parhaalta ystävältä tuliaisiksi Koreasta. Tää on kun oon tämmönen Harry Potter-fani. Tää nyt ei varsinaisesti ole Harry Potteriin liittyvä, mutta vähän sinne päin. Ihan tarpeeksi. Mä oon saanut tän jo varmaan 10 vuotta sitten. Mutta en ole raskinut ikinä käyttää tätä mihinkään. Mä oon aina ajatellut, että kyllä mä keksin vielä jotain parempaa käyttöä sille. Mutta sitten silloin tammikuussa ajattelin, että tähän mä tän nyt korkkaan. Tähän mä tätä nyt käytän. Alkuun ehkä vähän kadutti. Mä mietin, että olisiko tälle löytynyt kuitenkin vielä joku parempi kohde. Mutta päätin sitten kuitenkin käyttää tätä tähän. Mä oon siis kuukausi kerrallaan tänne kirjannut kaikki työt, mitä mä oon tehnyt, mistä langasta mä oon ne tehnyt ja kuinka paljon meni lankaa. Ja sit mä oon jokaisesta kuukaudesta laskenut tänne aina erikseen langan kulutuksia ja valmiit työt. Mun ihan ykköskuukausi viime vuonna on ollut helmikuu. Ja silloin mä oon kuluttanut lankaa 1470 grammaa. Ja valmiita töitä on ollut 10 kappaletta. Silloin on muun muassa tehnyt ne mun siskojen ystävänpäiväsukat. Muutamat muutkin villasukat. Ja sitten mä virkkailin niitä herkkuja aika paljon silloin. Mutta siis helmikuu oli mun ykköskuukausi. Ja mikä mua iteni yllätti, kesäkuu on ollut mun ykköskuukausi. Nyt mä muistin nämä väärinpäin. Mutta siis todellakin yllätti, että kesäkuussa, mä muistin, että tämä olisi ollut toisiksi kovin kuukausi, mutta tämä olikin kovin. Mutta siis kesäkuussa mä oon käyttänyt lankaa kaikista eniten. Mä oon kulunut silloin lankaa 1530 grammaa. Ja valmiita töitä on ollut 13 kappaletta. Toi 13 kappaletta on sinänsä vähän hassu, että silloin kesäkuussa mä tein mun kaverin tytölle synttärilahjaksi ihan hirvittävän kasan niitä virkattuja herkkuja. Niin ne mä oon kaikki laskenut vaan yhdeksi työksi, vaikka niitä oli siis monta. Mä en nyt ala tästä edes laskea. Mä oon kirjannut kaikki, miten monta kappaletta on tehnyt mitäkin ruokia. Mutta en ala niitä nyt laskemaan. Mutta siis kesäkuu. Yleensä kesällä jotenkin neuletahti hidastuu. Ainakin niin kuin mulla yleensä ollut. En mä nyt toki ole vielä kauhean monta vuotta tässä aktiivisesti neulonut. Että sillä lailla paha sanoa. Mutta toki siihen vaikutti se, että me annettiin kesälomalahjaksi tarhatädeille semmoiset nilkkasukat. Niin nekin toi jo aika paljon sit lisää tähän tätä painoa. Mulla tuli noista tarhatäden sukista tuli mieleen. Siis mä annoin niille viime jouluna. Neuloin jokaiselle tarhatädille ne Niina Laitisen maariat. Ja sitten tosiaan keväällä, kun jäätiin kesälomalle, niin annettiin semmoiset puuvillanilkkasukat. Niin mulla tuli nyt ihan hirveä ahdistus, kun joulu taas lähestyi. Mä olin siis jo päättänyt, että mä en taas neulo niille villasukkiin, että siitä tulee aina jotenkin niin ahdistus sitten. Plus nyt mä olin suunnitellut niin paljon muita joululahjoja, että en mä olisi ehtinyt. Niin sit mua ihan nolotti, kun me vietiin vaan siis suklaalevyt niille tädeille, mitkä me oltiin lasten kanssa askarreltu kivaksi. Mut jotenkin
toivottavasti ne ei odottanut multa niinku mitään kauhean isoa, koska mä en nyt niinku vaan ehtinyt, enkä pystynyt. Niin mutta anyway, ei se nyt haittaa. Mut siis takaisin nyt vielä tähän viime vuoden langan kulutukseen. Niin mä nyt laskin, paljonko mulla kului siis yhteensä lankaa viime vuonna mun töihin. Ja sitä kului 9495 grammaa. Eli melkein 10 kiloa. Mua ehkä ihan vähän ärsytti, että se jäi niin kuin 500 grammasta kiinni, ettei tullut 10 kiloa. Mutta oon mä nyt aika pirun ylpeä niin tästäkin määrästä. Onhan tää nyt ihan huima luku. Ensin ajattelin, että mä otan tavoitteeksi, että tänä vuonna menee 10 tonnia rikki, mutta sitten mä mietin, että varmaan en aseta itselleni mitään tommosia tavoitteita, koska sit mua vaan masentaa, jos mä en niihin pääse. Ja mulla on aika monta muuta nyt kuitenkin tälle vuodelle tästä tällaista niin sanottua tavoitetta. Niin mä en nyt ota mitään ahdistusta tästä langan käytöstä. Tosi monet aloittaa nyt taas, kun vuosi vaihtuu, niin lankalaihista. Mun ei ole ikinä tarvinnut alkaa lankalaihikselle, koska mulla ei ole kauheasti lankaa. Muut voi toki, varsinkin mun perhe saattaa olla eri mieltä siitä, että mulla ei ole kauheasti lankaa, mutta siis verrattuna niin kun ehkä semmoiseen keskimääräiseen neulojien lankavarastoon, niin mun mielestä mun lankavarasto on aika pieni. Mulla on nyt joku ihan älytön töyhtö mun päässä. Ei anneta se häiritä. Niin, niin mulla ei siis ole mitenkään ihan hirveästi lankoja. Ja niin varsinkin viime vuonna niin huomattavan paljon enemmän mä käytin mun varastosta kuin ostin sinne lisää. En ole pitänyt mitään kirjaa siitä, että miten paljon mä oon ostanut lankaa. Mutta ainakin ne on niinku oikeasti huvennut ne mun lankamäärät. Ja niin aika hyvin, että jos mä ostinkin jotain lankaa, niin ne mä kyllä käytin kaikki, koska mä ostin ne yleensä sillä, että mä tiesin tasan tarkalleen, mitä mä niistä aion tehdä. Ja mä tein. Et ihan jotain pieniä jämärullia keriä saattoi jäädä. Ja ne mä oon aika tehokkaasti lykännyt tohon lahjoituslankoihin tuonne Keskoselle käsitöitä-keräykseen. Mulla on tossa ihan vieressä tuo mun käsityökaappi. Sen päällä on tommosia muovilaatikoita, missä mulla on materiaaleita on järjestetty noita lahjoituslankoja, niin se on aika semmonen helppo kohde, minne lykkää sit ne omat ihan turhat jämät. Ja sit niistä kuitenkin saa sinne tehtyä aika tehokkaasti kaikkea kivaa. Niin ja se on kyllä kieltämättä. Tuossa on siis hyviä ja huonoja puolia tuossa keräysvastaavan hommassa. Ehdottomasti yksi hyvä puoli on se, että jos ei nyt ole niinku mitään tekemistä eikä mitään lankaa, niin mä voin aina ottaa tuolta keräyslaatikosta lankaa ja alkaa neuloa niitä vauvan pipoja. Ne on tossa niinku mun saatavilla. Idea on siis se, että ihmiset lahjoittaa lankoja, tuo niitä mulle, mä säilön niitä tuolla ja jakelen niitä noille vapaaehtoisille, jotka niistä neuloo. En siis todellakaan ota niitä lankoja itselleni, enkä käytä niitä omiin töihini, mutta siis se, että ne langat on kuitenkin tuossa koko aika saatavilla, että heti kun musta vaan tuntuu, että nyt on aikaa pienille villasukille, niin mä voin vain ottaa sieltä langan ja niin käyttää sen. Mutta että on paljon siis antanut myös omia lankoja siihen, että hyvä, että niille jotain käyttöä löytyy. Mä en sitten taas itse tee mitään semmoisella 50 gramman 7 veljestä kerillä, niin ne on ihan hyvät tossa. Ja niin yksi toinen vähän huono puoli tässä keräysvastaava hommassa on se, että meillä on se keräyslaatikko tuossa paikallisessa lankakaupassa. Siellä on siis ihana myyjä. Ja niin me ollaan saatu sinne viedä meidän keräyslaatikko, mitä mä käyn kerran kuukaudessa vähintään tyhjentämässä. Mutta sitten siinä on aina semmoinen pieni riski, että kun mä astun sinne lankakauppaan, niin sieltä ei kauheasti lähdetä ulos ilman, että jotain on ostettu. Ja sieltä sillä aika lailla aina tarttuu jotain mukaan, että se on vähän semmoinen riskaapeli paikka mennä. Mutta mä oon yrittänyt hillitä itteen, että jos mä ostan edes ihan vain jonkun pienen ja halvan, niin se ei ole ihan niin paha kuin, että jos mä joka kerta tulisin sieltä kauhean kassillisenkaan ulos. Mutta mä nyt tossa joulukuussa, kun mä kävin vikan kerran tyhjentämässä sen laatikon ennen joulua, niin sinne oli just tullut tällaista uutta rekiaa.
Soft Glitter-lankaa. Tässä on siis kimalletta, tai tää nyt näkyykin kerrankin oikeasti kivasti siinä videolla. Tää on siis taas meidän esikoisen lempiväri. Hän tykkää tämmöisestä tummasta violetista ihan yli kaiken. Koko aika jaksaa sitä kaikille mainostaa. Niin tää nyt oli sit pakko ottaa sieltä mukaan. Ja niin tästä teen hänelle uudet sukat. Ja ei ole turha ostos, koska meidän tytöllä kasvaa jalka ihan älyttömän nopeasti. Me neuloin sille viime vuonnakin talven aikana 3 sukat, kun ne jäi aina pieneksi. Me jouduttiin siis myös ostaa sille 3 uudet kuomat viime talven ihan vain sen takia, että sillä kasvoi niin kuin joka viikko jalka. Mutta tämän ostin. Mulla on nyt tossa yksi työ vielä kesken, mikä mun pitää hoitaa eka, ja sit mä aion aloittaa tästä. Ja mä laskeskelin ja mietiskelin, voi olla, että tää ei tule onnistumaan, mutta mä aion yrittää. Mutta koska tää on ihan ohkasta lankaa, niin mä laskeskelin, että jos mä neulon tätä 2 puikoilla, niin mä voin tehdä nämä Niina Laitisen ihan hiljaa sukat, mitkä näkyy tässä kannessa. Ja ne olisi meidän tytön kokoiset. Voi olla, että joudun pari silmukkaa lisäämään, mutta mä tykkäsin näitä neuloa silloin ihan hirveästi. Mä oon yhden parin näitä tehnyt. Viime jaksossa näkyykin, lahjoitin ne sinne keräykseen ennen joulua. Niin mä voisin tehdä, tästä voisi tulla aika kiva, kun mä en halua tehdä ihan tavallista sukkaa tästä. Mutta sitten mä haluan tehdä kuitenkin yksivärisen sukan, että tää lanka pääsee oikeasti oikeuksiinsa. Niin tommonen pitsisukkahan on siihen täydellinen. Tai pintaneula, miksi sit sanotaan, ei toi nyt ehkä ole pitsi. Mut kuitenkin, aion kokeilla, katsotaan mitä siitä tulee. Mut ihana lanka, näitä oli siis muitakin värejä. Voi olla, että käyn hamstraamassa sieltä jossain vaiheessa vielä niitä toisia värejä, mutta nyt ostin vain tämän. Mun kaveri pyysi tuossa ennen joulua, että mä virkkaisin hänen vauvalleen semmoisen unirievun Tsemppari Deluxe ja tuomaan turvaa, kun alkaa nyt tästä alkuvuodesta käymään sairaalahoidossa. Ja tietysti suostuin tähän pyyntöön ihan empimättä. Ja niin hän laittoi sitten kuvan semmoisesta tähtiunirievusta, netistä otetusta. Ja oon joskus aikaisemmin kokeillut sellaista tehdä, mutta se ei ole onnistunut mun silloisilla taidoilla. Vaan siitä tähdestä on tullut joko nelisakarainen tai sitten semmoinen kippo. Niin vähän toisaalta kauhulla hyppäsin sitä sitten virkkaamaan. Ajattelin, että jos ei se taaskaan onnistu. Mutta se onnistui tosi hyvin. Olen selkeästi kehittynyt. Ja niin sain sen valmiiksi ihan hetkessä. Instagramissa on siitä kuvan kyllä jakanutkin jo. Ja niin, siellä on tälläkin hetkellä pienen potilaan kainalossa tuomassa lohtua. Olin siitä ihan sika ylpeä. Se onnistui musta tosi hyvin. Siitä tuli tosi semmoinen siisti. Mä poikkeuksellisesti siis siitä mallikuvasta, minkä mun kaveri lähetti, siinä oli se pupu. Ja oon aika paljon kaikkia muidenkin nähnyt pupuja tekevän. Mutta mulla on jäänyt traumat virkattuihin pupuihin. Mä oon niitä muutamia tehnyt eri ohjeilla, ilman ohjetta, vaikka mitä. Ja niistä tulee aina ihan hirveitä. Mä en vaan. Mun hermot ei kestä sitä sellaista niiden kaikkien raajojen ompelua ja muuta. Ne menee aina ihan sikin sokin. Ne ei ole ollenkaan kohikkain. Niin niistä tulee ihan kauheita. Mutta mun kaveri ei onneksi vaatinut, että siinä on pupu oltava. Niin mä tein siihen semmoisen nallen. Löysin siihen semmoisen inspiraatiokuvan Googlesta, että ohjetta siihen ei ollut. Tein sen omasta päästä. Mutta sen kuvan perusteella kuitenkin. Ja sit mä olin tosi yllättynyt siitä sen unirievun helppoudesta ja nopeudesta. Ja koska mulla tuli niiden joululahjojen jälkeen tosi tyhjä olo, silloin heti siis jouluna ja joulupäivänä varsinkin, mä mietin, että mitä mä alkaisin seuraavaksi tekemään. Niin se tuli just hyvään väliin, se uniriepu siinä, koska sitten mä huomasin, että se on tosiaan aika helppo. Niin ajattelin, että teenpä nyt muutaman tuommoisen sitten tässä välissä ennen kuin keksin jotain järkevämpää tekemistä. Ja päätin tehdä sinne keskosille käsitöitä-keräykseen niitä. Tuossa oli ihanasti noita puuvillalankoja, noissa lahjoituslangoissa, tosi kivoja kaikkia värejä. Niin äkkiäkö siitä nyt tekas muutaman. Mulla on tässä nyt kaksi tähteä vielä vailla omaa elukkaansa. Tämä on tehty puuvilla bambulangasta. Nämä on vielä päättelemättä. Ja
pingottamatta, mutta kuitenkin. Tää on ihana pehmoinen, kun tää on tämmöstä bambuu ja oli tosi kivat värit. Tein tollasen ja sitten tällaisen. Tää on sitten ihan puuvillaa. Vähän ehkä semmonen jäykempi, mutta kyllä tääkin kuitenkin sit käytössä vähän pehmenee. Ja kestää ainakin kunnon konepesu ja muuta. Noissa keskoskäsitöissä on aika tärkeitä nuo materiaalit. Niistä löytää Facebookin sieltä keskosille käsitöitä ryhmästä aika hyvin informaatiota. Ja jos nyt on yleensäkin siis kovempi käsitöitä tekemään ja langoista tietää, niin kyllä sen tietää, että ne luonnonmateriaalit on ainoa ja paras vaihtoehto noille pienille vauvoille. Niin nämä on nyt siis vielä kesken. Eikä ole vielä ihan idistä, että mitä mä näihin teen, mutta mä en anna sen ahdistaa mua. Mä teen nää sit kun mä ehdin ja keksin jonkun kivan. Mutta sit 2 mä sain ihan kokonaan valmiiksi. Ensimmäisestä tuli Muumimamma. Kun tein tämmösen punavalkoisen, niin tämähän oikein kutsui Muumimammaa. Niin sen sitten tein. Tää on pienempi, huomattavasti paljon pienempi tää tähti. Mutta mä tykkäsin tästä itse näin. Lankoja siis olisi vielä ollut. Mutta mä olin tehnyt tähän asti tätä tähteä, kun mä virkkasin sit välistä ton muumin. Ja kiinnitinkin sen. Sitten vielä 1 kerroksen virkkasin tähän tätä reunusta, mutta sitten mä totesin, että tää on niin paljon söpömpi tämmöisenä mininä, niin en jatkanut sitä enää pidemmälle. Mä olin aika tyytyväinen, miten tääkin onnistui, tämä muumi. Mulla on siis tällainen kirja. Minkä mä oon ostanut alennusmyynnistä silloin, kun mä esikoinen syntyi, eli 5 vuotta sitten. Ja mä en oo mä nyt siis selannut tätä kirjaa, mutta en sen enempää ikinä edes avannut. Varsinkaan täältä mitään tehnyt. Silloin kun mä ostin tämän, niin ajatuksena toki oli virkata meidän lapsille kaikki nämä muumit täältä. Mutta meidän lapset ei ole ikinä tykännyt muumeista. Niin en ole nähnyt sitten vaivaa sen eteen, että virkkaisin niille näitä. Ja näissäkin ehkä vähän valmiiksi kauhistuttaa nuo kädet ja jalat ja hännät ja kaikki. Mä en oikein tykkää niistä piipertämisistä. Tää oli siis ihan täydellistä hommaa, koska tässä oli ihan vaan tää pää ja nämä kädet. Niin ei tarvinnut sen enempää. Tässä ohjeessa oli siis vielä se ihan sika-ihana, että nämä korvatkin virkattiin kiinni samalla kun tätä tehtiin. Ihan siis mun juttu, koska mä en olisi osannut varmastikaan kohdistaa niitä oikein. Ja sitten mä aina stressaan, kun nämä menee sinne sairaalaan niille vauvoille, että ne on varmasti ne kaikki osat kunnolla kiinni, että siitä ei pääse mitään irtoamaan. Joidenkin pienten korvienkin ompelu, anteeksi mä yskittää, aina stressaa sitten, että saanko me pääteltyä ne tarpeeksi tiukasti niin, että ne ei lähde irti. Niin tää oli ihan ihanteellinen, kun nämä virkattiin tähän, niin ei varmasti lähde irti. Mut sitten tälle muumille, mä ajattelin, että mä testaan, että pystynkö soveltamaan tätä samaa muumia idean, jonka mun esikoinen keksi. Ja toimihan se. Tästä nyt ei ehkä tästä tukasta tullut ihan semmonen, kun mä olin omassa päässäni visioinut, mutta on se nyt niin tarpeeksi sinne päin. Mutta mä tein tämmöisen yksisarvisen. Nämä nyt sojottaa nämä kiharot, tiettäkö, niin kuin itä ja länteen, vähän jonnekin muualle, mutta ei se haittaa. Tein siis ihan samanlaisen tavallisen muumin, virkkasin sille päästäni sitten vaan tuon sarven, ja sitten tein samoja, mitä on niissä turvalonkeroissa, niin sitten näitä hiuksiin. Tämä on nyt meidän esikoisen toiveista ja väreistä tehty. Hän on ehkä vähän kateellinen, mutta ne onneksi aina ymmärtää, että nämä menee sinne niille vauvoille, niin niillekin tulee hyvä mieli. Ja kyllä mä sitä aina lupaan, että joskus mä sitten teen teillekin. Ja sitten kun mä oon aina sanonut, että meidän lapset ei tykkää muumeista, ja toi kirja on ollut tavallaan ihan turha, enkä ole viittinyt niitä tehdä, niin mä kun sain tämän valmiiksi, ja kun ne näki tämän kirjan, niin johan sieltä taas tuli niinku tilauslistaa. Meidän tyttö haluaa ehdottomasti ton pikkumyyn. Sitten mä sanoin, että juu, kyllä mä teen. Kyllä mä sit jossain vaiheessa ehkä teen. Mutta se siitä, meidän lapset ei tykkää muumeista. Mutta kuitenkin, nämä on nyt ollut tämmöisiä kivoja välitöitä. Ne oli semmonen niinku kevyt lasku jouluähkyn jälkeen tähän uuteen alkaneeseen vuoteen. Ja uusiin inspiroiviin töihin. Ja
Muumeista pääsemme aasinsiltaa pitkin mun eiliseen uuteen hankintaani, nimittäin tähän Novita Muumilehteen. Tää julkaistiin eilen. Heti löysin sen kaupasta. Mun isi tän mulle osti. Ja niin täällä oli ihania muumiohjeita. En tiedä vielä, koska mulla tulee olemaan aikaa näitä tehdä. Mutta mä ehkä vähän jopa pelkäsin, että nämä saattaa loppua kesken nämä ohjelehtiset. Tää tulee varmasti olen suosittu. Niin oli ihanaa, että sain tän heti eilen käsiini. Muumilankoja ei vielä eilen kaupassa näkynyt, mutta tää ohjelehtinen. Täällä oli siis niin ihania ohjeita, että kyllä mä oikein ootan, että on aikaa tehdä täältä jotain kivaa. Tää haisee tosi voimakkaalle tämmöiselle painomusteelle, mutta kyllä mä luulen, että se tästä haihtuu ajan kanssa. Mutta se oli nyt tämmönen nopea välihuomio tässä, kun otin sen kanssa tuohon viereen. Mutta sitten on varmaan aika hyvin nyt käsitelty toi viime vuosi. Tää joulusta ja uudesta vuodesta arkeen siirtyminen. Niin nyt me voidaan aloittaa puhuminen tästä vuodesta. Eli sen lisäksi, että mä viime vuonna kirjasin ne kaikki langat, mitä mä käytin, niin tänä vuonna mä aion kirjata myös langat, jotka mä ostan. Mä en tosiaan ala mihinkään lankalaihikseen, semmoiselle ei ole tarvetta, mutta haluan myös selvittää, että minkä verran mä ostan lankaa, minkä verran mä käytän lankaa. Ja sit mä myöskin ajattelin, mä viime vuonna hoksasin sen liian myöhään, niin en sit viittynyt aloittaa. Mutta tänä vuonna aion säästää ne kaikki langan päät, mitä monet tekee, että kun päättelee töitä, niin kerää johonkin purkkiin. Plus kaikkien lankakerien vyötteet. Et ne kerät, mitkä mä käytän oikeasti loppuun asti, niin niiden vyötteet mä säästän. Tai kerään tommoseen purkkiin. Mutta sitten, jos on semmosia lankoja, mistä vähänkin jää, että mä heitän ne tonne keskoskeräykseen, niin sitten en niitä vyötteitä säästä. Mun mielestä semmoinen on huijausta, että jos ei niitä lankoja kokonaan käytä, niin sit sitä vyötettäkään ei tarvitse sinne palkintopurkkiin lykkää. Mutta tämä vuosi ensimmäinen virallinen työ, millä tää alkoi, oli villasukat. Ne on täällä mun hienossa isossa laatikossa. Nyt tammikuussa alkoi meinaan Nonnuneulojan sukkalaatikko 2019 haaste, eli Box of Socks. Tarkoituksena neuloa vuoden aikana 12 paria sukkia kauniiseen laatikkoon. Ja sitten loppuvuodesta joko pitää ne itsellään tai antaa lahjaksi jollekin. Ja mähän lähdin tähän heti mukaan. Olin innoissani ja silloin heti viime vuonna odotin oikein, että vuosi vaihtuu ja tää alkaa. Ja toki olen alusta asti tiennyt, että tää ei tuu mulle tää laatikko. Mä en käytä niitä villasukkia, niin varsinkaan 12 paria en todellakaan tarvi. Ja en tiedä vielä yhtään, että kenelle annan nää. Sen näkee sitten loppuvuodesta, että kenen näköisiä ja kokoisia sukkia sieltä laatikosta löytyy. Kyllä niitä käyttäjiä kuitenkin on, niin katsotaan kuka saa joululahjaksi multa laatikon. Mutta laatikoksi mä valkkasin tämmöisen puisen. Tää on aika iso. Tänne mahtuu niinku tosi isoja vaikka polvisukkia se 12 pari. Mutta mä en halunnut ostaa laatikkoa tätä varten. Meillä on aika paljon kaikki koreja ja muita pyörii täällä nurkissa jo. Toki tää ei jää meille itsellemme, mutta silti. Tää on siis, meidän tyttö on saanut tän mun siskolta. Täällä oli maalaustarvikkeet ja piirustustarvikkeet silloin, kun tää on saatu. Mutta tuolla meidän taiteilijalla on niitä välineitä nykyään niin paljon enemmän, että ne ei todellakaan mahdu tämmöiseen laatikkoon, joten tää on ollut tyhjän panttina. Tää on alun perin saatu Alkosta tää laatikko. Mun kaveri oli siellä töissä ja se silloin toi sieltä. Mä en tiedä saako näitä niinku muutenkin, että jos vaan käy kysymässä sieltä Alkosta, että saisiko näitä sieltä. Mutta ilmeisesti niille siis jotain pulloja tulee näissä laatikoissa. Ne on sitten turhan pantteina siellä, tyhjän pantteina, mikä se on. Niin, mun äitilläkin on useampi tämmönen laatikko niin kuin sisustuksessa elementtinä. Ja yksi tämmönen on päätynyt meille. Ja tää on nyt mun sukkalaatikko 2019. Mä sain nyt, aloitin heti silloin ensimmäinen päivä mun ensimmäistä sukkaparia. Mä olen tiennyt jo jonkun aikaa, että mä aion just nää sukat tehdä.
Niin senkin takia niin nopeasti sitten ryhdyin hommiin. Ja näissä on lankana ihan vain 7 veljestä. Tämä on ollut yksi tämmöinen kerä, mitä mä oon hillonnut tuolla mun kaapissani jo iät ja ajat. Mutta en ole jotenkin tätäkään raaskinut käyttää, vaikka tämä on tavallinen väri, mutta tämä on mun mielestä tosi ihana väri. Ja sitten kun tätä on vaan tämä yksi kerä, niin eihän tämä nyt edes riitä sillä mihinkään kauhean järkevää, niin senkään takia tätä ei tule käytettyä. Näitä ei ole nyt kasteltu näitä sukkia, niin nämä on vielä vähän rutussa. Mutta niin nämä on tämmöiset palmikkosukat. Nämä ei nyt oikein pääse oikeuksiinsa tässä, kun nämä on näin kasassa. Mutta tämä ohje on Novita Knitsistä. Olikohan tämä palmikko neule villasukka naiselle. Joku semmonen ohje. Tai nimi oli tällä. Ja mä oon tällä ohjeella. Ei tää nyt niinku näytä miltään tossa videolla. Ei se mitään. Mä oon tällä ohjeella tehnyt tossa 1,5 vuotta sitten mun mummolle taivasmatkasukat. Ne oli silloin valkoiset. Ja niin ne oli itse asiassa ihan ensimmäiset palmikkosukat. Tai tällaiset niinku pitsipalmikkosukat, mitkä mä oon ikinä neulonut. Ja niin mä yllätyin silloin siitä, että se olikin aika helppoa. Ja sen jälkeen oonkin sit alkanut tekemään enemmänkin noita erikoisempia villasukkia. Niin mä ajattelin, että mä haluan tehdä ne vielä uudestaan joskus. Ja aika monta silmukkaa jouduin vähentämään, mitä ohjeessa on. Siinä ohjeessa, se ohje on siis 7 veljestä langalle ihan, sitä tän neuloinkin. Mutta siis siinä ohjeessa olisi ollut noilla 1- ja 4-puikoilla niin 16 silmukkaa. Ja sitten tuossa pitsineuleosuudessa kuitenkin, niin kuin, oliko siinä sitten 11 silmukkaa vai 13. Mutta ihan hirvittävä määrä silmukoita kuitenkin naisen jalkaa. Niin mä vähensin siis yhteensä 10 silmukkaa tästä. Ja tästä tulee niinku mulle passelin kokoinen, ehkä jopa vähän reilu mulle. Se semmoinen normaali silmukkamäärä. Normaalisti mä teen siis oman jalkaan 7 veljeksestä 11 tai 12 silmukkaa per puikko. Yleensä niin, että varressa 12 ja kantapään jälkeen kavennan vielä siihen 11, että olisi istuva. Ja mä en oikein ymmärtänyt, miksi siinä oli niin hirveän paljon niitä silmukoita. Niitä ei kuitenkaan siis esimerkiksi varressakaan, ei niitä kavennettu kantapäätä varten. Mutta kuitenkin, ei se nyt ollut mikään ongelma, koska tämä takaosa oli pelkkää joustinta, niin ei se ollut hölmön näköistä, että siellä on vähemmän silmukoita. Ei vaikuttanut mitenkään tähän kuvioon. Tosi helppo mallikerta. Ei tarvinnut kun vilkaista sitä kaavioon, niin se jäi päähän, eikä tarvinnut katsoa sitä enää kertaakaan sen jälkeen, kun sukat oli valmiit. Mutta täällä nämä nyt on mun ensimmäinen pari sukkalaatikossa. Vähän näyttää vielä laatikko Orvolta. Tää on tosiaan aika kookas. Siihen pyörii nyt. Mutta niin katsotaan mitä tänne sitten seuraavaksi tulee. Mulla ei nyt seuraavista sukista oikein ole vielä ideaa. Nämä ekat oli muutenkin vähän semmonen, että mä olin tosiaan miettinyt sen asian jo valmiiksi. Mulla oli lanka valmiina ja mä halusin aloittaa ton vähän jotenkin sillä kevyesti tämän haasteen. Niin, niin sen takia on valmistu niin nopeasti. Mutta seuraaviin aion nähdä sillä enemmän vaivaa, että metsästän jonkun oikeasti tosi kivan mallin. Mieluiten jonkun uuden mallin. Ja ajatuksella valitsen sen langan. Vähän ehkä jo taas jostain ohuemmasta langasta. Mutta sit vielä mitä mulla on nyt kesken. Niin ennen kuin mä pääsen aloittamaan niitä mun tytön villasukkia, niin meidän äiti vinkkasi tuossa pari päivää sitten, kun se kävi kylässä, että mun papan varpaita palelee. Ja yleensä siis meidän mummo on neulonut aina kaikille villasukat. Mutta tai siis neuloi aina silloin, kun me oltiin pieniä. Ennen kuin Alzheimer vei vallan. Mutta niin enhän mä jotenkin niinku ollut edes tajunnut, että ei meidän papalle kukaan neulo enää villasukkia. Niin totta kai mä aloin heti neulomaan. Ja illalla hämärässä tosiaan valkkasin noita lankoja. Semmoset tuolta noista mun yksittäisistä, kun mä oon vaan siitä hölmö.
Et mä ostelen kaupasta varsinkin, no nyt taas mä tiedän, että kauppoihin tulee noita alennuslankoja, Novitan siis, kun toi kevään langat tulee. Ja ne talven värit myydään alennuksessa pois. Sitten mä hölmö ostan aina sillä yhden kerran yhtä väriä ja toisen kerran toista väriä. Ja sitten mä kotona oon puoli vuotta myöhemmin sillä, että mitä ihmettä mä muka saan tästä yhdestä kerästä tehtyä. Muuta kuin ihan tavalliset villasukat. Niin mä oon just semmonen hölmö, joka niitä niinku ostelee. Mutta valkkasin sitten sieltä minun yksittäisistä keristäni 2 jotenkuten yhteen sopivaa ja suht miehekästä väriä, ettei ne nyt ole ihan mitkään keltaiset tai pinkit, mistä meidän pappa ei välttämättä välittäisi. Ja aamulla kunnon valossa, kun sitten näitä neuloin lisää, niin totesin, että pitäisi vissiin useamminkin valkkailla tuolla silmät kiinni pimeissä, koska nämä osu ihan nappiin nämä värivalinnat. Mulla on ollut tää, ootas mä otan sen vyötteen tosta. Mun vyötepurkista. Täällä nyt on vielä tämä, vaikkei tää kerran ole loppunut. Mä lykkäsin sen tonne äkkiä, että mä löydän sen. Mutta tästä 7 veljestä Pohjola langasta. Mä oon saanut tämän langan mun isiltä lahjaksi. Viime keväänä meidän perhe oli oksennustaudissa, paitsi minä ja vauva. Ja se tarkoitti sitä, että mä olin viikon täällä niin kuin kotilääkärinä ja taloudenhoitajana, ja se oli ihan hirveetä. Sen lisäksi, että mulla oli siinä se pieni imetettävä vauva, niin sain noita kaikkia muita tuossa hoidella ja kämppää koika puunata ja pyykkiä pestä. Ja mä olin ihan loppu, kun se viikko oli niin kuin taputeltu. Niin meidän iskä, kun toi meille sitten ruokakaupasta ruokakassia, ettei meidän tarvinnut liikkua, niin se toi mulle silloin tämän. Tämän näytin jo siis. Ja sitten se oli ostanut mulle 2 kerää lankaa. Siis meidän isi, joka ei ymmärrä langoista yhtään mitään, niin se osti mulle silloin siis tätä Pohjola-lankaa, tämän vihertävän. Ja sitten oli semmonen, mikä onko se sitten violetti vai punainen, semmonen viininpunainen. Mutta sen langan mä käytin silloin heti. Mä tein siitä ne salakavalat. Niitä ei nyt on näyttää. Mä en tiedä missä ne on. Ja se kerä meni silloin ihan kokonaan. Se riitti nippanappa niihin sukkiin. Mutta tää on nyt pyörinyt tuolla kaapissa, kun mä en oikein tiennyt, että mihin mä tätä käyttäisin, mikä olisi niin kun just tämän kerran tarkoitus. Niin tää valikoitu nyt minun papan sukkien toisiksi väriksi. Toinen on ihan tavallista 7 veljestä tumman sinistä. Oho, väärinpäin. Ei mitään kommervenkkejä. Mulla oli vielä tämmönen pikkunen kerä, mitä mä oon käyttänyt tuohon toiseen sukkaan. Tää ei varmasti tule riittämään koko sukkaan, että mun pitää tuohon toiseen jatkaa vielä sit tosta täydemmästä kerästä. Mutta saan ainakin yhden kerran niin kuin kokonaan pois. Ihan viimeistä senttiä myöten. Mutta mä aloitin näin nyt toissa iltana siis. Ja tää ei nyt ollut mikään ihan kauhean pikkunen juttu, koska meidän papalla on siis 46K jalka. Niin nämä on just ne sukat, mitä se neulot niin kuin viikkotolkulla, tuntitolkulla ja rivi niin kuin kerrostolkulla, kun ne ei vaan niin kuin lopu ne sukat. Mutta näistä tuli siis ihan tuikkitavalliset. Toinen on valmis. Sain sen just äsken valmiiksi ennen kuin alan kuvaamaan. Mä en ollut ihan 100% varma, olisi riittänyt siis näköjään toi Pohjola, jos mä olisin käyttänyt sitä näihin resoriin ja kantapäähän ja kärkeen, mutta koska mä en ollut ihan 100% varma, kun nämä on kuitenkin niin isot nämä sukat, ja tää on vaan 100 gramman kerä, niin en uskaltanut ottaa riskiä, että mä joudun purkamaan sit loppumetreillä. Niin tein sitten tuolla turvallisella tummansinisellä noi kaikki erikoisemmat kohdat tästä. Ja tää on siis ihan yksi kerros yhdellä värillä, toinen kerros toisella värillä. Näistä tuli jotenkin tosi kivat ja meidän papan tyyliset. Nämä värit ei oikein näyttäisi videolla. En yhtään ihmettele, ei mikään ikinä näy. Ainoa vaan, että tuossa sama mikä sen viininpunaisen kikkaa oli, mikä ei ehkä tästä kerästä ikinä paljastu ulospäin, niin tässä on tosi, tai niin kuin vaihtuu tää väri. Tää oli siis päältä paljon rusehtavampi ja sen huomaa tässä. Mä oon aloittanut näitä varsia ja tää on, ei se näy, mutta siis kerron teille kuitenkin. Paljon rusehtavampaa tää lanka tässä kuin sitten täällä kärjessä, joka on jo tosta niin kuin kerän loppupäätä. Niin se on sitten ihan tuommoista turkoosia. Tää on ihan tällaista niinku, mulla tulee tästä mieleen Riikin kukko tästä väristä, kun siinä on sitten vielä tumman sinistä. Mut siitä niinku alkaa pikkuhiljaa muuttua paljon vaaleampi. Ei toki haittaa,
Ne on oikein hyvät näissä sukissa silti. Ja nyt tää on siis eka sukka valmis. Vaikka tuntuu, ettei se lopu ikinä. Ja toka sukka on niinku kärkeä vaille valmis. Ja tässä menee kans, nyt tää alkaa selkeästi mennä vähän rusehtavampaa. Tässä nyt oli vielä se, että mä neuloin näitä samaan aikaan, niin toinen on kerän päältä ja toinen on kerän sisältä. Mutta sillä ei ole mitään väliä, koska se lanka vaihtuu siinä, tai se väri kuitenkin. Eikä se ei se näy, jos ei tarkkaan kato tai tiedä. Ja näistä tuli nyt niinku just meidän papan väriset. Ihan täydelliset. Niin nämä neulon nyt kohta vielä, kun saan tämän videon kuvattua niin loppuun, niin päästään huomenna viemään nämä papalle. Papalle sitten sen jalkoja lämmittämään. Ja sitten kun mä saan ne valmiiksi, niin sitten mulla on lupa alkaa neulomaan noita tytön sukkia. Niitä mä niinku oikein jo odotan, että mä pääsen kokeilemaan. Saa nähdä meneekö mulla taas hermot niin kakkosen puikkoihin. Mä alkuun ajattelin, että 2,5 olisi mun semmonen kipuraja, kun niillä oli jo vähän työlästä neuloa, mutta yllättävän kevyesti on vielä niillä kakkosilla menty. Aika semmoset taipuisathan ne on, kun ne on niin ohuet. Mutta onneksi mulla on kauhean tiukka käsiala, niin ei ne nyt ihan vääntyile. Mutta kakkosen puikoilla ajattelin lähteä tätäkin tekemään. Sen verran löysä se mun käsiala tosiaan on. Vaikka tässäkin on suositus mukamas 2-3 milliä, mutta kuka kolmosen puikoilla pystyisi tällaista neuloa näin ohkasta. Mutta niin me ollaan erilaisia. Mutta, olikohan siinä nyt niinku kaikki mitä mun piti muistaa kertoa. No siis nyt vielä tästä vuodesta. Nyt yksi projekti tälle vuodelle tosiaan on toi Nonnun neulojan sukkalaatikko. Sitten mun lupasin jo siinä mun ensimmäisessä videossa, että tämän vuoden puolella saan valmiiksi Elämä on runopeiton. Puolikkaan ruudun tein nyt tuossa joulun jälkeen, mutta siis sekin jäi sen puoleen väliin. Alkoi vähän tökkimään ja katsotaan kuin sen peitonkaan käy. Mutta nyt kuitenkin puuttuu siitä vielä 30 palaa, 29,5 palaa, mutta on tässä nyt vuosi aikaa. Ehkä mä ehin. Ja sit mulla on myöskin tuolla to-do-listalla mun pojan dinosaurus. Mä ostin siihen ohjeen silloin joskus jo varmaan 3 vuotta sitten. Se on siis se Heidi Bearsin semmoinen Afrikan kukkadino. Mä oon niitä hippoja tehnyt useamman, mutta niihin tuli hippoähky. Tein niitä silloin liian monta liian lyhyen ajan sisällä. Niin ei ole vieläkään aika kullannut muistoja. Sitten kun mä yritin mun pojalla alkaa sitä dinoa tekemään, niin mulla on siis varmaan kuin puolet niistä paloista valmiina. Mutta ei vaan nappaa, ei yhtään. Meidän poika valitettavasti jo tietää, että se on tulossa sille. Niin silloin varsinkin, kun mä aktiivisemmin sitä virkkasin tuossa viime keväänä, kun mä se aloitin, niin se kysyi koko ajan, että onko se valmis, onko se valmis, onko se huomenna valmis, kun mä tuun päiväkodista. Ja aina mä sanoin, että ei se nyt taida ihan vielä olla. Ja siellä se on edelleenkin niin kuin hyvin pahasti kesken, niin se on myöskin semmoinen tavoite, että mä yritän saada sen nyt kyllä mahdollisimman nopeasti valmiiksi. Koska meidän poika oikeasti odottaa sitä. Mulla on vähän huono omatuntokin, että mä en ole sitä tehnyt, koska eihän siinä nyt ole edes niin iso työ. Ne kukat syntyy kuitenkin sillä huijauksessa sit, kun niitä vaan jaksaa tehdä. Mutta se on vähän puuduttavaa. Mutta, ai niin. Sitten mä lupasin kertoa vielä, mitä mieltä oltiin mun joululahjoista. Kaikki ne joululahjat, mitä mä annoin, niin sai ihan älyttömän hyvää palautetta. Niistä tykättiin ihan hirveästi. Mulla tuli itselleni ihan älyttömän hyvä mieli. Ehkä jopa parempi mieli kuin niille ihmisille, jotka sai ne lahjat. Koska sai niin hyvää palautetta. Mun äiti tykkäsi siitä sen huivista, vaikka mä en itse siitä tykännytkään. En ollut tyytyväinen kätteni jälkeen. Vaikkakin ei se nyt kyllä, syy ei ollut minussa, vaan langan materiaalissa. Mutta äiti tykkäsi siitä huivista silti ihan hirvittävän paljon. Ja silloin olikin se Tapanin päivänä harteilla, kun me oltiin siellä käymässä. Aion silti kyllä neuloa äitillekin vielä uuden tästä silkkilangasta. Ehdottomasti. Mutta mun sisko myöskin rakastui sen huiviinsa. Enkä ihmettele, siitä tuli täydellinen, vaikka itse sanonkin. Ja niin se oli kans sillä harteilla silloin Tapanin päivänä. Ja siis vitsit se sopi mun siskolle hyvin.
ihan sairaan hyvin. Ja olin ehkä pienesti ylpeä, kun katselin häntä siinä se huivi päällä. Mutta sitten kävi semmoinen huvittava juttu. Mähän sanoin siinä viime jaksossa, kun mä siitä huivista kerroin, että toivottavasti mun sisko ei tykkää siitä, että mä voisin pitää sen itse. Mutta mikä ehkä vähän nyt kertoo sitä, miten me ollaan snadisti samanlaisia mun siskon kanssa. Että kun mä neuloin sen mun siskon huivin siis, siitä jäi tää vajaa kerä ja mä silloin puhun, että mä teen ehkä itselleni samanlaisen. Niin voitteko kuvitella, että suht samaan aikaan kun mun siskoni avaa omasta paketista mun tekemää huivia, niin minä avaan häneltä saadusta paketista sitä samaa lankaa kerän. Vähän meitä nauratti. Ja niin nyt mä saan ongelmitta itselleni samanlaisen huivin. Mä aloin sitä silloin heti joulun jälkeen tekemäänkin, ennen kuin aloin noita tähtiä virkkaamaan, mutta en päässyt tämän pidemmälle ja nyt tää onkin viikon tossa noin vaan ollut ja odottanut, että tämänkaan mun nyt ei ole kiirettä. Ja niin teen sen kyllä nyt tässä jossain vaiheessa. Tää on kyllä semmonen hyvä työ nyt tässä vaiheessa, mikä ei vaadi mitään keskittymistä tai tuijottelemista, niin tätä mä voin tehdä sitä aina kun ei ole parempaa tekemistä. Mutta en ole siis tämän pidemmälle päässyt tässä. Ja nyt meistä tulee sitten taas ihan tekstiilikaksoset mun siskon kanssa, että kaikki aina naurattaa, kun mitä vanhemmaksi me tullaan, niin sitä enemmän me muistutetaan toisiamme, myös siis ulkonäöllisesti. Mutta niin kohta vielä enemmän, kun meillä on samanlaiset huivitkin harteilla. Et vähän me mietittiin meidän lankakauppias Parkaa, että me ollaan käyty siis peräkkäisinä päivinä hakemassa lankaa. Mun piti käydä hakemaan sitä silloin lisää siihen mun siskon huiviin. Ja siis tää myyjä tiesi, että tulee mun siskon huiviin. Mä olin siitä puhunut sille jo monta kertaa ja me yhdessä silloin suunniteltiin, että mistä langasta kantsista tehdään ja minkälaisen huivin mä oon tekemässä ja muuta. Että mä paljon puhuin siitä. Niin niin sit voi olla se oli vähän hämmentynyt, kun mä kävin sit hakea silloin lisää lankaa pari päivää ennen joulua, kun se niin mun sisko oli käynyt siis edellisenä päivänä ostamassa ton langan ja puhunut silloin, että se on siskolle joululahja. Niin en tiedä sitten, että onko tämä myyjä luullut, että me ollaan yksi sama henkilö. Ja se on vähän ihmetellyt, kun me ravataan siellä joka päivä ostamassa sitä samaa lankaa siskolle. Aika huvittavaa, jos niin on käynyt. Mutta ei se mitään. Mun sisko on ihan täydellinen ja semmonen mun esikuvani on ollut aina. Niin mua haittaa, että mua luullaan mun siskoksi. Voi olla, että mun siskolla menee kohti hermot. Tää on tämmönen perus isosisko, pikkusisko asetelma. Mutta semmonen. Sitten ne Jeesuslapaset, Jeesukset. Videoiden editoija oli aivan hurmioissaan niistä. Niillä oli käynyt, tämä meidän editoija oli meidän salainen joulupukkimme myös. Niin, se kun lähti täältä silloin meiltä lahjoja jakamasta ja mä lykkäsin sille sen niiden lahjakassin käteen, niin mä vielä sanoin saatesanoiksi, että toivottavasti sun huumori riittää. Että mä en halua loukata sua mun lahjalla. Ja ensinnäkin silloin se sanoi, että varmasti riittää. Että varmasti et loukkaa. Kun sit mä mietin jälkikäteen, että mähän olisin voinut antaa sille jotain ihan järkyttävää. Ja silti se sanoi jo etukäteen, että varmasti en loukkaa. Aikamoinen luotto sillä kuitenkin oli muuhun. Mutta kotona se oli sitten taas mun siskolle ollut ihan paniikissa, että mitähän se kake mulle antaa, kun se niin sanoi. Mutta oli ollut tosi mielissään niistä hanskoista. Ja niin samoin siskon pojat tykkäs niiden lapasista. Ne olisi halunnut lähteä pelaamaan Pokemonia heti jo silloin lahjojen avaamisen jälkeenkin, mutta tuli niin hyvä mieli. Jes, mä onnistuin. Tää on aina se niinku paras palkinto siitä, kun sä teet jotain, että ne pääsee oikeasti käyttöön ja niitä on oikeasti tarvetta ja niistä tykätään. Niin se on aina semmoista niinku kaikista parasta palkkaa, mitä sä voit siitä sun työstä saada. Et varsinkin kun munkin on pakko koko aika saada neuloa tai virkata. Niin johan me täällä kotona hukuttais kaikkeen, jos mä tekisin vaan itselleni tai vaan lapsilleni. Niin ihanaa, että mä voin ihan huoletta koko ajan tehdä mitä vaan. Ja aina jokaiselle löytyy joku kohde ja joku käyttäjä. Meidän mies aina välillä vitsailee, se on vähän kauhuissa, että
Meillä on kohta semmoinen koti, että täällä on kaikki päällystetty langalla ja virkattu ja tärkätty. Mutta ei olla onneksi päästy vielä sinne asti. En kauheasti ole tehnyt mitään semmoista sisustuksellista käsityötä. Et ihan tämmöistä niinku vaatetta tai lapsille leluja. Mutta nyt tää video alkaa olla aika pitkä pätkä. Mä tiedän, että mä joudun vähän neuvottelemaan tästä ehkä ton mun editoijan kanssa. Mutta oikein hyvää alkanutta vuotta teille kaikille. Oikein käsityörikasta ja uskaliasta uutta vuotta. Olkaa yhtä rohkeita kuin minä ja yrittäkää tarttua kaikkiin uusiin haasteisiin. Mä aion tänä vuonna ylittää minun viimevuotisen itseni. Ja tosi kiva kun katoit. Tosi kiva jos tykkäät tai kommentoit tai tilaat kaikkia niitä. Ihanaa. Sain taas ihanaa palautetta viime jaksosta. Tulee niin hyvä mieli. Ja nähdään taas, kun ehdin saada jotain uutta valmiiksi ja ehdin kuvata seuraavan videon. Moikka!